Maaherra-Ahti Pekkala johdolla viittiin käyttöön hiekkatekonurmi, josta Pesäpalloliitto odottaa tulevaisuuden pelialustaa. Kenttä on huipputasainen ja etenkin sadesäläisen ominaisuudet pääsevät hyvin esiin. Siniasunen sarjannousija Lippo sai vastaansa mestaruutta havittelevan Imatran joutuen näin tosi kovaan testiin. 4500 yleisö mykistyi täydellisesti heti ensimmäisessä vuoroparissa, kun Vesa Mikkola tässä kotiuttaa Markku Lintusen. Imatra siirtyy 0-1 johtoon. Jatkoa seuraa heti perään. Lukkari Jukka Holttisen vasuri puhuu, kakkosreuna on auki. Riku Kytösalmi kiittää kakkoselta kolmoselle ja homma jatkuu kotitaipaleelle saakka. Näin Imatra siirtyy 0-2 johtoon ja saa vahvan otteen pelistä. Kolmannessa vuorossa Pertti Laakso, komea polttolinjan ylitys ja näin sitten Markku Koivikko tuo Imatralle on 0-4, josta mentiin tauolle. Vasta seitsemännessä avaa Lippu juoksutilinsä, Mika Laatikainen Esko Huovisen lyönnillä tuo lukemiksi 1-5. Jukka Halttinen oli tänään Imatran lukkarina avainpelaaja. Hän vei terään Lipon lyöjiltä. Lisäksi voimakas lyöntipeli toi Holttiselle 2 lyötyä juoksua. Yhdeksännessä vuoroparissa Pertti Ärkönen syöksyy tässä 9-1 Imatralle ja Imatran huoltopenkillä riittää merkittävää. Veli Veikko Vilmin etukentän hidastettu kotiuttaa Arto Latvalehdon ja näin ovat sitten loppulukemat 3-10 Oulussa valmiit. Lipon avausottelu epäonnistui, mutta miten ovat suunnitelmat jatkossa? Meidän tavoitteemme tässä sarjassa on sijoittua ylempään loppusarjaan ja uskon, että nyt kun nämä hermoilut on hermoiltu, niin peli lähtee tästä jatkossa käymään ja tavoitteen mukaisesti. Vuoden pesäpalloilija viime kaudella vielä kirissä pelannut Kari Kuusiniemi sai ensimmäisen lyöntinsä kakkospuolelta läpi ja juoksi kunnarin. Tuplajuoksuyritys ei sitten enää onnistunut. Näin Tahko johti ottelua ensimmäisen vuoroparin jälkeen 1-0. Kari Kuusiniemestä ensimmäinen palo. Toisen vuoroparin alussa Alajärvellä ajolähtö, lyömässä Taavi Kivipelto. Matti Ivarinen lähtee kolmoselta merkistä ja tasoittaa pelin yhteen yhteen. Ja kun Tahkon Mika Eerikäinen toisen vuoroparin tasoittavalla tarttuu ajolähdössä mailan varteen, alkaa tapahtua. Työnti menee yllättäen läpi kakkospuolelta ja Hyvinkään kenttä rullaa. 2-1 on tilanne. Tilanne on 3-1. Nyt se on 4-1 ja kotiin tuli ja Laine 5-1. Ja löyjänä siis Mika Eerikäinen. Eerikäinen edelleen kolmosella, mailan varressa jokeri Pasi Niemelä ja Tahko johtaa jo 6-1 Mikan tuplajuoksuun. Sitten on vuorossa Arto Puumalainen. Lyönti on hyvä ja se kotiuttaa Juha Pulliaisen. 7-1, suojana Juha Pulliainen. Mutta Alajärvi ei ole vielä lyöty. Tuomo Talbakka kotiuttaa tässä Matti Ivarisen kaventain pelin 4-7. Tauolle mentiin Tahkon johtaessa 7-5. Alajärvi kaventaa 7-4 lyöjänä Tuomo Talbakka. 4000-päinen yleisö oli kivasti mukana muistaen viime vuoden vastaavan pelin, jossa Tahko johti tauolla jo 10-0, mutta hävisi ottelun lopulta 19-21. Nyt ei näin käynyt, vaan Asko Laine kotiuttaa Juha Pulliaisen tilanteessa 9-5. Tahko voitti ottelun lopulta juoksuun 15-7. Koivut täällä legendaarisella, mutta nyt uusitulla saarikentällä ovat juuri puhkeamassa lehteen, kun sarjanousija Vimpelin veto sai vastaansa Kouvolan pallonlyöjät. Ja yleisö oli täysi katsomo, runsaat 2500. Kolmannessa vuoroparissa Kouvolan Kari Ekruut löi kakkospuolelle ja Ilpo Luukkonen lähti kolmoselta kotiin. Jukka Liikala heitti kuitenkin tappoheiton yli lukkarin ja Kouvola siirtyi 1-0 johtoon. Tauolle lähdettiin näissä jalkapallolukemissa. Viidennen tasoittavalle tuli kuitenkin uusi vimpeli. Jokerilyöjä Ari Uusitalo syöksytti ensin etukentän hidastetulla Riku Lehdon kotiin. Heti perään Kimmo Nelimarkka löi kolmospolttejaan yli ja Vesa Liikala kiisi kotiin. Nyt vimpelin peli kulki. Sitten tuli mailan varteen Marko Laitila. Hän löi kauniin kumurin tuonne kakkospuolelle ja pallo pomppasi Kouvolan kakkoskopparin yli.
Ja Eero Ilomäki, tuo nopeakinttuinen vimpeliläinen, lähti suoraan kakkoselta ja toi kolmannen juoksun. Ja näin vimpeli siirtyi jo 3-1 johtoon. Nyt olemme kuudennessa vuoroparissa, takapesät ovat täynnä. Vimpelin Marko Laitila lyö upeasti tuossa kakkosraja puhkaisun suoraan jokeen ja näin kenttä rullaa. Ensin juoksee Simo Pajula ja heti perään Eero Ilomäki kotiin ja Marko itse tekee kunnarin. Kun Riku Lehto kotiutti vielä Laitilan ja Jukka Liikala Lehdon olivat numerot tämän vuoroparin jälkeen kotijoukkoille 8-1. Seitsemännessä Kouvolan Jyrki Vainio kotiutti Pekka Henttosen, mutta Vesa Liikala teki tässä saman tempun Jukka Lehtolalle. Näin oltiin tilanteessa 9-2. Viimeisessä vuoroparissa tehtiin vielä tasaisesti 4 juoksua, ja tähän Eero Ilomäen lyömään ja Vesa Liikalan syöksymään juoksuun päättyi tämä kauden avausottelu täysin ansaitusti Vimpelin 11-4 voittoon. Sitten jäi ilman superpisteitä myös kotiottelussaan Sotkamon Jymyä vastaan. Sotkamon Jorma Parviainen ja jokeri Unto Väisänen isännöivät kumpikin mailan varressa 2 juoksua miehen ja Sotkamo voitti juoksui 5-3. Sotkamon lisäksi voittosarja jatkoivat myös Imatra ja Kankaanpää 2 kerroksen jälkeen kolmikkoon sarja kärjessä. Seinäjoki, Jyväskylä ja Kite ovat edelleen pisteittä. Alajärvi vastaan Imatra. Upeat ovat nyt olot täällä Alajärvellä ja katsomassa pesäpallon suuria asiantuntijoita varsin paljon. Puna-asuinen Imatra tuli peliin voiton tahtoisena. 2 ensimmäistä pelivuoroa menivät juoksuitta, mutta kolmannessa Imatra kierrätti Perttu Härkösen kolmoselle ja mailaan tarttui Pertti Laakso. Härkönen kiisi kotiin ja vei Imatran 1-0 johtoon. Heti perään Riku Kytösalmi löi, mutta Alajärven kolmospuoli kadotti hetkeksi pallon ja Petri Lankinen siisi Imatran jo 2-0 johtoon. Pekka Peltomäki, 2-0 olette tappiolla. Miten Kipsi aukeaa? Kipsi aukeaa on nyt tuolta kovalla lyönnillä. Me ei ole saatu keskelle vaihtolyöntiä kovaa. Ne puolustaa reunoja ja tuolta meidän pitää alkaa kovaa lyömään keskelle. Muuten tämä on tosiaan nyt pieni Kipsi päällä, että joukkue ei luota nyt itteensä. Alajärvi kehitti neljännessä oivan tilanteen ajon kuolleitta. Vesa Vainiolle sattui kuitenkin musta hetki. Juoksija paloi kotiin ja Vainio itse ykköselle. Kun Pekka Harjukaan viimeisenä lyöjänä ei onnistunut kotiutuksessaan, näyttikin tilanne alajärveläisittäin pahalta. Mikko Vitikainen, tiukkaa on. Riittääkö 2-0? Ei missään tapauksessa, että pelihän on ihan alussa vasta. Kyllä meillä vielä pitää molemmilta joukkueilta löytyä erilaista peliä kuin tähän saakka. Että selvää hermostuneisuutta on ollut kyllä. Viidennen aloittavalla Imatralla oli hyvä tilaisuus kaunistella taukonumeroita, mutta Pertti Laaksosta tehtiin kolmas palo kotipesän kynnyksellä. Tauon jälkeen Imatra takoi vielä 4 juoksua Alajärven 2 vastaan, joten lopputulos täällä Alajärvellä oli 6-2 Imatran hyväksi. Toinen välähdyksemme tulee ottelusta Kouvola-Vaasa. Joukkueet ovat tällä hetkellä sarjan keskikastia. Ottelun avausjuoksua saatiin odotella aina 4. vuoropariin asti. Tässä Vaasan Jarmo Saaren maalyönti läpäisee Kouvolan polttolinjan ja Pekka Kujala voi rauhassa juosta numeroiksi 0-1, jotka olivat myös taukonumerot. KPL, joka ei ennen taukoa saanut edes miestä kolmoselle, tuli tauolta uudesti syntyneen. Jarmo Rönkä yritetään kotiin Juha Alatalon hidastetulla. Vaasan ulkokenttä kuitenkin kestää ja niukka johto säilyy. 8. vuoroparissa alkoi sitten tapahtua. Ensin Jarmo Röngän hyvin sijoitettu lyönti kolmospuolelle ja Tommi Heinonen kipittää numerot 1-1. Kouvola jatkaa painostusta. Nyt mailan varressa Pekka Enttonen, joka pamauttaa myös kolmospuolelle ja Jukka Hoppan ja tuo johtojuoksu. Kotijoukkueen parivalikko Henttonen Hoppania tehtäili 8. vuorossa vielä 1 juoksun ennen kuin Vaasa pääsi omaan sisävuoronsa, jossa Jouni Korkeamäen hidastettu jää keskelle KPL:n ulkokenttää ja jokeri Jari Saari juoksee taululle numerot 3-2. Nyt ollaan sitten 9. vuoroparissa ja ottelun ratkaisuvaiheessa. KPL:llä ajolähtö ja mailan varressa jälleen Pekka Henttonen, joka kotiuttaa Ilpo Luukkosen ja siirtää numeroiksi 4-2. Kun Vaasa ei omalla sisävuorollaan saanut kuin 1 juoksun, voittaa KPL ottelun numeroin 4-3. Ja tässä vielä superjohtaja Sotkamon Jymy pani tuulemaan heti alusta lähtien, sillä Sotkamo teki avausvuorossa 6 juoksua. Vastustaja Vimpeli kavensi taukotilanteeksi 7-6, tuli vielä tasoihin 7-7 ennen kuin Sotkamo ratkaisi pelin edukseen juoksuin 14-8. Illan muut voittajat olivat Imatra, Kanka. Oulussa vahvasti. Heti avausvuoroparissa Martti Vuosuen koppilyönti yllättää Lipon kopparit. Ja Pasi Vanhatalo saa kaikessa rauhassa tuuletella Kankaanpään 1-0 johtoon.
Kankaanpää hallitsi ottelun avauspuoliskoa selvästi ja toisessa vuoroparissa Ari Stenbom iskee tässä välilyönnillä. Tapani Saarisen kotiin Kankaanpää siirtyy 2-0 johtoon. Ja heti perään seuraavana lyöjänä oli toistamisen asialla Martti Vuosjoki. Näpäyslyönnillä hän yllättää Lipon etukentän täydellisesti. Juha Marttila syöksyy Kankaanpään jo 3-0 johtoon. Kun viidennen tasoittavassa Risto Tuominen siirsi Kankaanpään jo 5-1 johtoon, moni luuli pelin jo ratkenneen. Veli Veikko Vilmi oli asiasta toista mieltä. Tässä hän puhkaisee Kankaanpään kakkospuolen. Kakkoselta lähtenyt Esko Huovinen kiertää komeasti kotitaipaleelle Lipolle kavennusta 2-5. Ykköseltä lähtenyt Jari Rajala innostuu myöskin kotitaipaleelle ja syöksymällä hän tuo Lipon kolmannen juoksun. Lippo oli lähtenyt raivoisaan taka-ajoon. Loppuvuoroissa Lippo rakensi tilanteita voimakkaasti ja nousi väkisin tasoihin 5-5. Kaikki eivät tätä kestäneet. Jouduttiin hakemaan ratkaisua supervuoroparista. Jarmo Korhonen lähtee kotitaipaleelle ja syöksyy Esko Huovisen lyönnillä Lipolle 6-5 johdon. Makea kotivoitto jokerikierroksella sinetöityi Oulussa lukemin 6-5. Ja kierroksen tulokset, ja Oulussa siis tarvittiin tuo supervuoropari. Hyvinkää Sotkamo 13-6, Imatra Seinäjoki 6-3, Loimaa Alajärvi 5-8, Siilinjärvi Kouvola 3-12, Vaasa Jyväskylä 7-5, Vimpeli Kitee 6-5. Ja sarjatilanne. Ja kahdeksan kärjessä siinä ovat Imatra, Hyvinkää, Alajärvi, Oulu, Kouvola, Vaasa, Sotkamo ja Kankaanpää. Pelattiin jokerikierros, voittajia tänään Hyvinkää, Imatra, Alajärvi, Oulu, Kouvola, Vaasa sekä Vimpeli. Neljän kärjessä Imatran johto on 4 pinnaa.